Ja sitten meillä on tapaus Elon Musk ja räjähtävä Tesla. Elon Musk, tässä on erityisen innokas yksilö. Hän omassa profiilissaan kerjää ihmisiltä lahjakortteja, laittaa itkukuvia ja tarttui sitten tähän meidän mummoon ja oli tulossa sormusten kanssa jo Suomeen avioliittoa varten, mutta tarvitsi lahjakortin, eikä muistanut, että on tulossa Suomeen. Siitä tuli ryppyrakkauteen, mutta hän tarvitsi lahjakortin, koska hänen Teslansa räjähti ja hänen kaikki kryptonsa olivat siellä sisällä ja paloivat poroksi ja hän oli nyt köyhä.